Kummallakin konepellit yllä. Lähtikö se kyntöhomma? Taisi olla märkä puku päällä. Siellä on voima, joka puhuu puolesta. Makia ilmaa ajoa. Nyt ollaan Alavuotolla. Varmaan kuulee ihan riittävästi aikaa. Tästä kun vanhan mylly. Tämä on rajukos. Lävittä kiinni. Aukko on tyhjä. Aja rauhallisesti. Onko ne tässä? Komiolan paikalla mökki. On täällä paljon kesämökkiä.
tuolla jo Utajärven puolella. Lapikylä kyllä, Utajärven. Joo. Matala on. Tuo moottori, siellä lähtee hyvin käymään. Meneekö matalaa, mutta en tiedä. Miten käy? Täällä lähemmänä kattelee. Tätä on vauhitkin sitten semmoinen. Ei vielä lähetäkään vaan kattoon kerran. Joo. Kato, pitää katsoa tonne kauaskin suunnitelma mihin ajeet. Niin. Kyllä. Tästä se on mentävä suoraan ja tässä menee päävällä ihan keskellä. Niin on. Siitä me pitää ajaa. Niin. Tuolla pitää katsoa. Otetaan vauhtia. Vauhtia ja puhistaa potkurit. Joo. Niin se on tehtävä. No niin. Siitä keskellä. Näetkö näet? Joo. Ei oo paha. Siitä annat mennä suoraan. Loppuu tuo vesi, kato. Joo, niin joo. Ei ihan olennainen. Joo. Leviä tämä huomo ja lämmin. Joo. Ja lähtää oikealle mahdollisesti. Tääkö vasenta reunaan mennä? Tää keski, anna mennä keski. Joo. Katonko mahtavan näköistä paikkaa? Tämä kyllä tulee ihan iso. Nyt alkaa olla se Järviselle. Me ollaan pian tuolla Juorkunassa. Joo, aika lähellä tästä. Saapa nähdä miten nyt päästään tästä. Käydäänpä kurkkaa ensin tuosta. Alaspäin aika huono. Ja
vaan katsoa. Se on jyrkkä, mutta lyhyt. Pääsee tuosta. Mennetään heilahtaa. Siinähän vettä täällä vasemmassa reunassa. Siitä vaan vasenta reunassa. Joo, ei mitään heikkoutta. Tästä me päästään. Ei nyt voi sanoa, että päästään. Ei. Kyllä se on siinä. Tuu pois, et kaav. Oota. Se on tästä vaan kiveellä. Elääkö poikettaa tämä? Elää vielä, mä otan tämän kameran pois. Kylmä oli toisi. Onko se kylmä kuin 9 asteesta? Taisi olla tossa jalassa. Tuosta ei pääse. Tuli reikä tuossa. Ajettiin. Oli paha tuo koski. Mikäs tähän kentälle? Joo. Mä alkaa aika syvällä. Joo, me pitää ottaa pois se sieltä. Joo, tuolta on reikä tuolla takana, sekö saadaan umpeen. Sitten matka jatkuu. Miten me tuosta päästään? Pannaan joku puutappi tuolla. Miten me päästään tuosta? Ei tarvitse tuo koski päästä, niin päästään siihen järvelle. No katsotaan, ei tiedä vielä. Kahalla sinä niin. Olisiko tuo vasen puoli? Minä voin mennä kävelemällä. Niin, mä ajan hyppäätän tuon vasemman puolen yksin ylös. No se, tuota tuota vasenta reunaa. Tuota siitä kolosta, siinä on veneileminen kolosta. Joo. Pitää käydä maalta kattoo ne ajolinjat vaan. Niin joo. Ei pitää olla... Tuokkela nostaa vielä ylöspäin. Täällä on riskimmät työt. Kyllä se taipuu silleen, kun saadaan vaan pinnalle sitä vehettä. Hyvä kivi. Kokeillahan nuijia sitä umpeista reikää. Totta nää häälärit pois vähän. Tuu kuuma. Ota sieltä juuresta. Se on raivattavaa tietä, että pääsee ylös. Käydään tuossa... Käydään tietenkin. Tässä on rekihovi. Kyllähän tämä kulkee. Täällä on mahtavaa ja tää Kapiatan salami. Ja syvä. Eikö me laskettu Olangalle asti? Kapenee tämä joki. Täällä kato vettä paljon. Täällä on 4 metriä. Joo. Nyt mukava äijät tämmöstä Kapiaa väliä täällä. Joutuu vähän Larissa äijää väliä. Onko se Kalliuskoski? Kurima. Ja, onko se tässä se putto? Niin, ja lentää tuli. Pitäisikö olla kahta täällä? Olisiko hyvä ränni ajaa ylös?
sinne vetteen asti.